Miksi Jumala pyytää rakastamaan häntä yli kaiken? Onko se Jumala joku huomionkipeä narsisti tai joku insta-diiva? Eli, oi, katsokaa, minä olen kaunen. No, ei tietenkään. Jumala pyytää rakastamaan häntä yli kaiken, koska hän rakastaa meitä niin paljon. Hän tekee sen huolenpidosta meihin. Jumala tietää, että yksin hän voi meidät pelastaa. Siksi hän haluaa, että me turvauduttaisiin häneen näissä asioissa yli kaiken. Mikään maallinen asia, mikä meidän oma teko ei voi meitä pelastaa. Mä en voi ostaa taivaspaikkaa tai Jumalan rakkautta, en voi ansaita sitä hyvillä teoilla. Toinen ihminen ei voi mun puolesta sitä tehdä. Mun kunnia, maine, loisto, suosio, ne ei mitenkään vaikuta siihen. Ja siksi Jumala haluaa, että me ei luotettaisi näihin katoavaisiin maallisiin asioihin. Monestihan me tehdään epäjumalia tämmöisistä asioista, vaikka raha, suosio, valta, seksi, viina, huumeet, mitkä tahansa. Ei näe pelasta ketään. Jumala haluaa, että turvauduttaisiin häneen. Ihan niin kuin isä sanoo lapselle, että hei, rakas lapsi, luota isään, isi hoitaa. Tai niin kuin lääkäri sanoo potilaalle, että hei, tässä on tämä oikea lääke, käytä tätä, älkää sitä sun höpyhöpylääkettä. Ei hyvänä. On siellä hyvin on.